Mikä minusta tulee isona? Vaihtaisinko ammattia? Löydänkö täydennyskoulutusta? Olenko liian vanha opiskelemaan? Mitä on sähköinen asiointi? Ja miten se hyödyttää minua? Opintopolkupalvelu on oppijan verkkopalvelu, mihin kootaan kattavasti Suomessa tarjottava koulutustieto ja samaan yhteyteen hakeutumisen palvelut kaikille koulutusasteille. Yhtäältä meidän pitää varmistaa, että kaikki nuoret perusopetuksen päättäneet löytää koulutuspaikan toiselta asteelta ja pääsee etenemään. Toisaalta meidän tulee edistää elinikäistä oppimista, koska entistä enemmän tarvitaan osaamisen kehittämistä tässä muuttuvassa yhteiskunnassa ja työelämässä. Aikaisemmin on ollut esimerkiksi nämä hakupalvelut on erikseen eri kouluasteille. Ammattikouluun haetaan yhdellä palvelulla ja yliopistoon toisella ja näin. Nyt ne kaikki kootaan niin kuin siihen samaan palveluun. Suomessa ja myös kansainvälisesti ollaan rakentamassa palvelua, jota ei taida tällä hetkellä löytyä muualta. Yksilöt tarvitsee myöskin entistä enemmän palveluita, jotka tukee sitä elinikäisen oppimisen käytännön toteuttamista, niin tarvitaan sitten myöskin malleja ja ratkaisuja, jotka mahdollistaisivat tämän asian hoitamisen nykyistä merkittävästi kustannustehokkaammin. Kyllä me ollaan siitä lähdetty, että nämä palvelut tavalla tai toisella hyödyntää ihan meitä kaikkia kansalaisia. Ideana olisi se, että suuri osa ihmisistä löytäisi apua jo näiden sähköisten palveluiden kautta. Ja sitten jos on yksilöllisempiä tarpeita, niin olisi paljon helpompi löytää sitten se asiantuntijakumppani, joka kanssa voi jatkaa asiointia. Voin opinto-ohjaajana antaa tehtäviä nuorelle, joita hän tekee opintopolussa. Sieltä hakeen koulutustietoa, tutustumaan hakujärjestelmiä, tehdä haut siellä. Sieltä löytyy uratarinoita, ammattivideoita. Myös aineenopettajat voi ottaa omaan käyttöönsä tunnille näitä. Oppijan palvelukokonaisuuttahan rahoittaa valtiovarainministeriö, eli tämä on erittäin laaja ja merkittävä sähköisen asioinnin ohjelma. Ja tällä rahoituksella kehitetään nämä sähköiset palvelut, joita sitten opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus, myöskin koulutuksen ja opetuksen järjestäjät sitten ylläpitävät ja sitä kautta myöskin osaltaan rahoittavat. Opetushallitukselle on tästä tullut oma kokonaisuus toteutettavaksi ja me toteutetaan hakeutujan palvelut sekä todennetun osaamisen rekisteri. Tämä kaikki lähtee oikeastaan liikkeelle ihan määrittelystä. Että me määritellään asiakkaiden kanssa yhdessä ja asiakkaat voi katsella jo määrittelyä. Se on nyt tämmöistä tekstipohjasta käytettävyyden testausta, että onko tämä nyt edes sen kaltaista, mitä halutaan. Se seuraava vaihe on oikeastaan sitten, että ruvetaan asiakkaan kanssa testaamaan rautalankoja. Puhutaan rautalankamalleista, että me piirretään semmoisia hahmotelmia, luonnoksia siitä, että miten se voisi sitten siinä ruudulla näyttää ja miten se sitten vastaa siihen loppukäyttäjän, on se sitten virkailija tai sitten kansalainen, niin siihen, että miten hän etsii löytää sieltä tietoa. Nämä palvelut, mitä syntyy, niin nämä on kaikkien muiden kuntien ja valtiokonserniin kuuluvien organisaatioiden hyödynnettävissä. Niitä ei tarvitse enää jatkossa tehdä joka ikisen uudestaan. Esimerkkinä vaikka käyttäjähallinto tai koodistopalvelu. Ne tehdään avoimella lähdekoodilla ja sitten on tämmöisiä riippumattomia palveluita. Kuka tahansa voi jatkossa niitä käyttää osana omia tietojärjestelmähankkeita. Projektin etenemistä voi seurata koko ajan livenä netistä. Me viedään kaikki dokumentaatio, kaikki määrittelytyöt näkyville. Ja innokkaat käyttäjät voi seurata ihan päivätasolla, mitä työtä täällä tehdään. Halutaan luoda tällainen kokonaisuus, että nämä palvelut toimivat yhteen. Ja siinä on tietysti sekin etu, että silloin näitä palveluita on paljon helpompi kehittää jatkossa. Kaikki toimii jouhevasti ja saumattomasti tulevaisuudessa. Eli tämä on minusta hieno, kirkas visio ja tähän me ihan hartiavoimin teemme töitä tämän eteen, että siihen pääsisimme.